Sandelsin taistelutaktiikka. Sandelsin prikaatin etupartio ketjuna Kauppilassa taisteli Krutenfeldin jääkäripataljoona. Dunkerin ja Malmin johtamilla Sulkavan ja Kerimäen henkivartiokomppanioilla oli käytössään rihlakivääreitä, eli 100 tarkkaa pitkälle kantavaa tussaria. Värvätyt Savon jääkärit olivat tarkkaampujia, jotka määrättiin taistelussa ratkaiseviin paikkoihin. Näin myös Koljonvirralla 27.10.1808. Falanderin kolonnan vastahyökkäyksen kärjessä linnan kenttävarustuksesta Kauppilaan ja Koljonvirran sillalle etenivät Vaasan rykmentti ja Savon jääkäripataljoona.